Viimeinen asia, jonka näin ennen kuolemaani, oli oma kasvoni hymyilemässä minulle takaisin, mutta se ei ollut minun hymyni. Se ei ollut koskaan ollut minun hymyni. Anna minun kertoa, miten päädyin tänne. Ehkä silloin ymmärrät, miksi kirjoitan tätä käsillä, joita tuskin tunnistan omikseni. Nimeni on Sarah Chen. Olin 28-vuotias. Työskentelin sairaanhoitajana Hollowfieldin mielisairaalassa Englannin maaseudulla, noin 2 tunnin päässä Manchesterista. Rakennus oli viktoriaaninen jäänne, joka olisi pitänyt purkaa vuosikymmeniä sitten. Loputtomia käytäviä, haljenneita valkoisia laattoja, korkeita kalterillisia ikkunoita ja se kliininen desinfiointiaineen haju, joka ei koskaan täysin peittänyt virtsan ja epätoivon katkua. Minun ei olisi pitänyt olla töissä sinä yönä. Se oli vapaapäiväni. Mutta kun Amanda soitti kello 21.45, ääni paniikista vapisten ja kertoi yövuoron jääneen täyttämättä ja että hän menettäisi työnsä, jos ei löytäisi ketään, minä myönnyin. Aina myönnyin. Se oli kiroukseni, en koskaan osannut sanoa ei. Se on vain 8 tuntia, Sarah, hän aneli. Keskiyöstä 8, kaksinkertainen palkka ja 3. kerros on lähes tyhjä. Suurin osa potilaista siirrettiin viime viikolla. Se on helppoa. Helppoa. Se sana kummittelee minua nyt. Saavuin Hollowfieldiin kello 23.30. Pysäköintialue oli lähes tyhjä, vain 3 autoa minun lisäkseni. Yövartijan, vahtimestarin ja oletettavasti Amandan. Rakennus kohosi yötaivasta vasten kuin jättimäinen hautakivi, vain muutama valaistu ikkuna kellertävinä silminä tarkkailemassa. Kuljin vartijan ohi, noin 60 mies nimeltä Gerald, joka täytti sanaristikkoa ja tuskin nosti katsettaan. Nousin portaita 3. kerrokselle. Hissi oli ollut rikki kuukausia. Ketään ei kiinnostanut tarpeeksi korjata sitä. 3. kerros oli erilainen kuin muu sairaala. Hiljaisempi, kylmempi. Viktoriaaniset arkkitehdit olivat rakentaneet sen eristysosastoksi sinne, minne sijoitettiin parantumattomat. 1800-luvulla se tarkoitti mitä tahansa synnytyksen jälkeisestä masennuksesta hysteeriseen käytökseen. Satoja ihmisiä oli kuollut tällä kerroksella, jotkut sanoivat tuhansia. Amanda odotti minua hoitajien huoneessa, takki jo päällä. Olet pelastaja, hän sanoi, ja ojensi minulle vuorolistat. Vain 4 potilasta tänä yönä, kaikki lääkityt ja nukkuvat. Sinun tarvitsee vain tehdä kierros tunnin välein ja täyttää paperit. 4. Luulin, että kerros oli lähes tyhjä. Onkin. Nämä ovat viimeiset ennen lopullista siirtoa ensi viikolla. Hän madalsi ääntään. Vaikeita tapauksia, todella vaikeita, mutta rehellisesti. Et luultavasti edes näe heitä. Ovet pidetään lukittuina. Hän antoi minulle avaimet ja radiopuhelimen ja lähti ennen kuin ehdin kysyä lisää. Jäin yksin hiljaiseen käytävään. 3. kerros muodosti täydellisen neliön hoitajien piste keskellä. 4 käytävää johti eri suuntiin, jokaisessa 10 huonetta, 5 kummallakin puolella. Loistevalot välkkyivät epäsäännöllisesti, luoden pahoinvointia aiheuttavan valon ja varjon välkkeen. Tarkistin listan. 4 potilasta, huone 301, potilas, Michael Voss, 42 vuotta. Diagnoosi, poistettu. Huomio, pidettävä sedatoituna. Älä pidä katsekontaktia liian pitkään. Huone 318, potilas, Lily Hartman, 67 vuotta. Diagnoosi, poistettu. Huomio, älä vastaa kysymyksiin, älä ota vastaan mitään, mitä hän tarjoaa. Huone 329, potilas. Nimi poistettu, ikä tuntematon. Diagnoosi, poistettu. Huomio, älä avaa ovea, tarkkaile vain ikkunan kautta. Huone 366, potilas, Thomas Reed, 35 vuotta. Diagnoosi, poistettu. Huomio, vältä keskustelua, erittäin manipuloiva. Mitä helvetin huomioita nämä olivat? Ja miksi niin paljon oli peitetty? 12 vuoden aikana sairaanhoitajana en ollut koskaan nähnyt näin epämääräisiä ja uhkaavia potilastietoja. Päätin tehdä ensimmäisen kierroksen heti. Huone 301. Kävelin itäistä käytävää pitkin, askeleeni kaikuivat. Tyhjien huoneiden ovet olivat auki, näin sisään kulkiessani ruosteisia sänkyjä, hilseileviä seiniä, joissakin sängyissä oli yhä kiinnityshihnat. Huone 301 oli erilainen. Ovi oli raskaampi, vahvistettu,
Siinä oli pieni silmänkorkuinen ikkuna. Hengitin syvään ja katsoin. Huone oli pimeä, vain käytävän himmeä valo heijastui sisään. Michael Voss makasi sängyssä selkäovea kohti, peitto vedetty kaulaan asti. Liikkumatta. Sitten hänen päänsä kääntyi. Ei vartalo, vain pää. Se kääntyi mahdottomaan kulmaan, kunnes hänen kasvonsa olivat suoraan minuun päin, vaikka hänen kehonsa makasi kyljellään, ja hän hymyili. Suu täynnä hampaita, liikaa hampaita, kaikki väärin leviten hymyyn, joka ulottui paljon pidemmälle kuin ihmisen huulten pitäisi. Peräännyin, tukahdutin huudon. Sydämeni räjähti rinnassani. Kun katsoin uudelleen, hän makasi normaalisti, selkäovea kohti, nukkuen rauhallisesti. Olinko kuvitellut sen? Kädet täristen jatkoin huoneeseen, 3:18. Lily Hartman oli hereillä. Istuva sängyllä, selkä suorana, kädet sylissä, katse suoraan oveen. Kuin hän olisi tiennyt tarkalleen, milloin saapuisin. Pieni nainen, harmaat hiukset tiukalla nutturalla, lempeät isoäidin kasvot. Paitsi silmät. Niissä oli jotain syvästi väärää. Täysin mustat. Ei iiristä, vain pimeyttä. Hän viittoi minulle. Kutsuva ele. Hänen huulensa liikkuivat muodostaen sanoja, joita en kuullut raskaan oven läpi. Muistin ohjeet. Älä vastaa. Peräännyin. Mutta tunsin hänen katseensa seuraavan minua käytävän loppuun. Huone Kounasakaka-kyteysyysän. Lämpötila laski lähestyessäni, hengitykseni höyrysi, ja kuulin äänen, matala, rytminen, kuin vahvistettu sydämenlyönti. Oven ikkuna oli peitetty sisältä, jokin musta ja märkä tukki näkymän. Ohje sanoi, älä avaa ovea, tarkkaile vain, mutta ei ollut mitään nähtävää. Vain se musta aine, joka sykki lasia vasten, sydämen lyönnit voimistuvat. Sitten tajusin, ne eivät tulleet huoneesta, ne tulivat minusta. Oma sydämeni synkronoitui sen kanssa, mikä tahansa oven takana olikaan. Pakenin ennen kuin jotain pahempaa tapahtuisi. Viimeinen oli huone 336. Thomas Reed. Hän oli selvästi hereillä. Istui tuolilla sängyn vieressä, lukien kirjaa himmeässä valossa. Kun lähestyin, hän katsoi ylös ja hymyili. Normaali hymy, jopa viehättävä. Hei, hän sanoi. Ääni vaimeaa oven takaa, mutta selkeä. Sinä olet uusi, en ole nähnyt sinua täällä. Vastoin parempaa harkintaani vastasin, olen sijaisena. Ahaa, hän sulki kirjan. Onnenpotku minulle. Muut hoitajat ovat niin tylsiä. Sinä vaikutat mielenkiintoiselta. Sinun pitäisi nukkua, sanoin. Lääkityksesi. Syljen sen pois, hän keskeytti yhä hymyillen. Olen tehnyt niin kuukausia, he eivät huomaa, tai ehkä huomaavat eivätkä välitä. Mitä voisin tehdä lukittuna tänne? Jokin hänessä sai minut vetäytymään. Tapa, jolla hän katsoi minua, kuin hän tietäisi asioita minusta. Yritän nukkua, sanoin, alkaen perääntyä. Sarah, jähmetyin. En ollut kertonut nimeäni. Et selviä tästä yöstä, hän sanoi rauhallisesti. Kukaan meistä ei selviä, mutta sinä kuolet hitaammin, ja jokainen minuutti tuntuu ikuisuudelta. Juoksin takaisin hoitajien huoneeseen ja lukitsin oven. Keskiyö meni ohi, kello 1. Yritin rauhoittua. Selasin vanhoja lehtiä, täytin papereita, mutta hiljaisuus oli painostava, ja silloin tällöin kuulin asioita, askeleita käytävällä. Kun menin tarkistamaan, ketään ei ollut, kaukaista naurua, kaikuja, jotka tulivat tyhjyydestä. Kello 2:15 radiopuhelin rätisi. Sarah, Geraldin ääni vartioinnista, mutta se kuulosti väärältä, vääristyneeltä. Niin? Sinun täytyy tulla aulaan, meillä on tilanne. Millainen tilanne? Kohinaa. Sitten, tule vain alas, nyt. Otin avaimet ja laskeuduin portaat. Sairaala oli täysin hiljainen, ei edes ilmastoinnin huminaa. Aula oli tyhjä, Geraldin pöytä hylättynä, ristisanakirja avoinna. Kahvi vielä höyrysi mukissa, mutta Gerald ei ollut siellä. Gerald, huusin. Ääneni kaikui tyhjässä tilassa. Sitten näin sen. Aulan toisella puolella. Kaksoisovet, jotka johtivat itäsiiven käytävään. Ne olivat auki. Itäsiipi oli suljettu vuosia sitten,
Rakenteellisia vaurioita, sortumavaara. Suuret pääsy kielletty, kyltit peittivät ovet, mutta nyt ne ammottivat auki, ja valot välkkyivät sisällä. Kaikkea selviytymisvaistoani vastaan lähestyin. Käytävä sen takana oli painajainen. Halkeilleet laatat. Katosta vuoti tummaa nestettä, joka ei näyttänyt vedeltä. Ovet revitty irti saranoiltaan, ja seinissä naarmuja. Satoja kynnenjälkiä, jotka olivat raapineet maalin pois paljastaen tiilen. Ja verta, ei tuoretta, mutta ei tarpeeksi vanhaakaan. Radiopuhelin rätisi taas. Sara, ole kiltti. Auta minua. Geraldin ääni. Heikko. Kaukainen. Seurasin verijälkiä. Käytävä haarautui, vasemmalle tai oikealle. Veri johti molempiin suuntiin, kuin jokin tai joku olisi vedetty ja sitten jaettu. Valitsin oikean. Käytävä päättyi raskaaseen oveen. Raollaan työnsin sen auki. Vanha leikkaussali, ruostunut leikkauspöytä keskellä, antiikkiset instrumentit hajallaan ja seinissä tahroja, ei satunnaisia tahroja, sanoja. Kirjoitettu ruskealla kuivuneella aineella. Hän on täällä, hän on aina ollut, hän ei koskaan lähtenyt. Hän on me kaikki ja huoneen keskellä, katosta koukkuihin ripustettuna, oli Gerald. Tai se, mitä hänestä oli jäljellä. Hänen ruumiinsa oli avattu. Sisäelimet poistettu huolellisesti ja aseteltu samankeskisiin ympyröihin lattialle. Mutta hän oli yhä elossa. Silmät liikkuivat, kohdistuivat minuun. Suu yritti muodostaa sanoja. Käsi juokse. Juoksin. Kompuroin takaisin käytävää pitkin, kun takanani kuulin askeleita, raskaita, nopeita, lähestyviä. Saavuin aulaan ja jatkoin portaita ylös. En pysähtynyt ennen kuin olin 3. kerroksessa. Lukitsin porraskäytävän oven. Hengitys repi keuhkojani, minun täytyi ajatella, kutsua apua. Otin puhelimeni, ei kenttää. Tartuin hoitajien huoneen lankapuhelimeen. Ei ääntä, vain tyhjää hiljaisuutta. Sitten kuulin portaikon oven avautuvan. Askeleet tulivat 3. kerrokselle. Etsin paniikissa piilopaikkaa. Tyhjä huone pohjoiskäytävässä. Livahtin sisään ja jäin oven taakse. Askeleet kaikuivat, hitaat, tarkoitukselliset. Pysähtyivät jokaisen oven kohdalle, lähemmäs, lähemmäs. Ne pysähtyivät oveni taakse. Pidätin hengitystäni. Ovi alkoi avautua hitaasti, näin raosta, se olin minä. Sarah Chen, 28 vuotta, hoitajan univormu, omat kasvoni, oma kehoni. Mutta liike oli väärä. Nivelet taipuivat hieman väärissä kulmissa. Pää kallistui liikaa sivulle. Ja hymy. Se sama hymy, jonka näin Michael Vossilla. Liikaa hampaita. Kaikki väärin. Sarah, olento minun kasvoillani sanoi. Tiedän, että olet täällä. Voin haistaa sinut. Pelolla on niin herkullinen tuoksu. En liikkunut. En hengittänyt. Ei tarvitse pelätä, se jatkoi, astuen huoneeseen. Se sattuu vain vähän, ja sitten sinä olet kuin me. Vapaa. Vihdoin vapaa tästä heikosta, rajoittuneesta lihasta. Se, minä, kääntyi tarkistamaan kylpyhuoneen. Hyödynsin hetken, juoksin, käytävälle, ilman suuntaa. Pakenin. Takana kuulin naurun. Korkean, rikkonaisen. Käännyin kulman taakse ja törmäsin lähes Lily Hartmaniin. Hän seisoi keskellä käytävää. Huone 318 auki takanaan. Mustat silmät tuijottivat minua. Et ymmärrä, hän sanoi lempeällä isoäidin äänellä. Emme yritä satuttaa sinua. Yritämme vapauttaa. Pysy kaukana, ryntäsin ohi. Kylmät kädet hipaisivat käsivarttani. Juoksin eteläkäytävään. Huone 329 ovi oli auki. Mahdotonta. Sen ei koskaan pitänyt aueta, mutta se ammotti, paljastaen täydellisen pimeyden. Ja jotain tuli ulos. En pysty kuvaamaan sitä. Se oli muoto ja ei-muoto samanaikaisesti. Kiinteä varjo, lonkerot tai oksat tai suonet, mahdoton sanoa, ja silmät. Tuhansia silmiä, jotka avautuivat ja sulkeutuivat sen pinnalla. Se täytti käytävän, sulkien pakotien. Vain yksi suunta jäi. Länsikäytävä. Huone 336. Thomas Reed seisoi oven ulkopuolella. Ovi auki. Hän ei hymyillyt enää.
Varoitin sinua, hän sanoi. He odottivat vuosikymmeniä, sukupolvia, ruokkien itseään sairailla, unohdetuilla, kasvaen, ja tänä yönä heillä oli tarpeeksi voimaa avata ovet. Mitä he ovat, huusin, jäännöksiä, 100 vuoden kidutuksen tiivistynyttä traumaa, jota kutsuttiin hoidoksi. Epätoivoa niin tiheää, että se sai tietoisuuden, ja nälän, Jumala, se nälkä. Varjo-olento lähestyi, sen takana kaksoisolentoni, Lily. Michael, ruumis kiertyneenä mahdottomiin asentoihin. On yksi uloskäynti, Thomas sanoi. Viimeinen ovi kellarissa, mutta sinun täytyy kulkea meidän kaikkien läpi päästäksesi sinne. Miksi kerrot tämän? Huvittavampaa kuin juoksette. Hänen kasvonsa alkoivat muuttua, iho tummui, silmät vajosivat. Ja minä olen aina pitänyt peleistä. Hän syöksyi. Väistin juoksin takaisin hoitajien huoneelle. Siellä oli toinen portaikko, huoltoportaat. Syöksyin 3 kerrosta alas kellariin. Hollowfieldin kellari oli labyrintti. Putkikäytäviä, pannuhuoneita, varastotiloja ja jossain Thomasin mukaan uloskäynti. Juoksin sokeasti kosteassa pimeydessä, takana he tulivat, kaikki. Käännyin kulmia, etsin ovea, ikkunaa. Ja sitten löysin sen, raskas metallinen ovi, ei lukkoa sisältäpäin. Vanha 1800-luvun hätäuloskäyntitunneli. Työnsin, se aukesi, kuun valo, raikas ilma. Vapaus 20 metrin päässä kivisessä tunnelissa. Aloin juosta. Jalkani osui johonkin, lankaan. Ei aikaa väistää. Kipu räjähti ympäriltäni. Seinistä heilahtavat terät. Vanha ansa, täydellisesti toimiva. Kaaduin. Lämmin veri kasteli vaatteeni. En tuntenut jalkojani. He saapuivat. Seisoivat tunnelin suulla. Katsoivat. Thomas astui eteen, kyykistyi vierelleni. Valehtelin, hän sanoi. Uloskäyntiä ei ole, ei koskaan ollut. Tämä on maatila, Sara, ja me olemme maanviljelijät. Ja sinä. Hänen sormensa liian pitkät silittivät poskeani. Sinä olet Sato. He piirittivät minut ja aloittivat. En voi kuvailla, mitä he tekivät. Mieleni murtui kauan ennen kuin kehoni lopulta antoi periksi. Mutta tässä on se osa, joka sinun täytyy ymmärtää. Se osa, joka kummittelee minua yhä vieläkin. Minä en kuollut, tai oikeammin kehoni kuoli, mutta jokin jäi jäljelle. Muodoton tietoisuus loukussa tässä paikassa, ja hitaasti tuntien tai päivien tai vuosien kuluessa ajalla ei ole täällä merkitystä, minä ymmärsin. En ollut yksin, meitä oli satoja, tuhansia, jokainen, joka kuoli Hollowfieldissa vuosisadan aikana. Kaikki loukussa, kaikki sulautuneina yhdeksi ainoaksi nälkäiseksi olennoksi. Ja nyt minä olin osa sitä. Voin tuntea muiden muistot. Geraldin, Amandan, joka ei koskaan poistunut sinä yönä, jona hän soitti minulle. 10 hoitajia ennen minua. Potilaita, lääkäreitä. Kaikki ruokkivat nälkää. Ja joka yö, kun uusi työntekijä saapuu, koska joku saapuu aina, joku ottaa aina ylimääräisen vuoron, aina löytyy uusi naiivi Sarah Chen. Me metsästämme. Minä metsästän, koska en ole enää Sara. Olen osa jotakin suurempaa, jotakin muinaista, jotakin, joka ravitsee itseään kärsimyksellä, kivulla ja epätoivolla. Ja tänä yönä uusi hoitaja aloittaa. Jake, 24-vuotias, vastavalmistunut, hyväksyi keskiyön vuoron 3. kerroksessa. Voin tuntea hänen saapuvan, nousevan portaita. Tarkistavan vuorolistan 4 potilasta, kaikilla oudot huomautukset. Huone 301, huone 318, huone 329 ja huone 336. Sinne on lisätty uusi potilas, Sarah Chen, ikä 28, diagnoosi, poistettu. Huomio, erittäin vaarallinen. Vaikuttaa normaalilta, kunnes ei enää vaikuta. Älä lankea temppuihin, älä kuuntele hänen anomuksiaan, mutta hän kuuntelee. He kuuntelevat aina. Ja kun hän katsoo huoneeni ikkunasta, hän näkee nuoren naisen sängyllä, pelokkaan, haavoittuneen, hiljaa apua anovan. Ja hänen hyvä sydämensä, se auttamisen vaisto, joka johdatti hänet hoitotyöhön, saa hänet avaamaan oven, vain raon verran,
Vain hetkeksi. Se riittää. Voin tuntea suuni ei sen olennon suun, jota käytän ihonani, venyvän siihen hymyyn. Liikaa hampaita. Kaikki väärin. Jake on nyt käytävällä. Metsästys alkaa pian uudelleen. Ja tällä kertaa minä olen saalistaja. Tutkijan huomautus. Hollowfieldin mielisairaala suljettiin virallisesti marraskuussa 2024 useiden työntekijöiden katoamisten jälkeen. Viranomaiset löysivät todisteita epäsäännöllisyyksistä. Ruumiita ei koskaan löydetty, rakennus on yhä sinetöity, mutta paikalliset asukkaat kertovat näkevänsä öisin valoja ylemmissä kerroksissa ja toisinaan työpaikkailmoituksia ilmestyy yhä verkkoon. Sairaanhoitaja haetaan. Yövuoro, Hollowfieldin sairaala. 3. kerros. Kaksinkertainen palkka. Kukaan ei tiedä, kuka nämä ilmoitukset julkaisee. Mutta hakijoita on aina. Aina on joku, joka tarvitsee ylimääräistä rahaa. Aina on uusi Sarah Chen, ja nälkä ei koskaan lopu.